No niin, terve, meikällä sen nimi on Jonni. Siinä terve, tuo on uutinen pari. Tämä videoaiheena on YouTube-vlogpäivä 905. Juu. Kyllä. Ei uskalla mennä tonne. En lähde kuvaamaan, koska ujous on vieläkin. Vaikka halusin muistaa sen ujouden pois. Mitä sillä vaan rohkee? En ehdä sinne mistä. Miten nytkään? Nyt on joku auto. En tiedä kenen auto se on, mutta... Miksi? Ihmettelen vaan, että miksi se ajoi noin hitaasti. Joo. Juu. Nyt on lauantai iltapäivä ja joo. Kyllä. Huhhuh.